muutkin koirat alkaa tekee perässä. Rumpu on leikattu tiistaina. Kormas on ystä, mutta se voi olla, sit siitä on otettu nyt kurkkiin valmiiksi, että se on neulalla tutkittu, että se ei ole syöpä, mutta se ei ole ihan satavarma sitten. Nyt se on kaulussa näillä kivoilla ilmoilla. Se on vielä laitettu se sitten. Ja kun mä laskin, että 10-14 päivää, niin sinne leikustiin sitten. Se ei ole vielä ennen juhannusta, vaan se on just juhannuksena silloin perjantai, johon saattaa se 10 päivää.